Ota se kuvi. Oi. Ai tää on näin iso. Tässä ei oo nyt näitä välijuttuja. Se tulee kyllä, mutta ei oo. Joo, mutta ihanaa, että on tilaa. Luikastus. Molemmilla on hieno laukka. Oho, luikastus. Aita. Oi. Noniin. Oho, hassusti kävi. Mites täs nyt näin? En mä haluukaan. No oppiipa. Kato, kun Leena oli silloin ollut siinä lautatarhassa sisäpuolella noi langat. Mut ne on syö niitä ja kaikkea. Mun on tälle tää varmaan olla toikin oppii sit. Mä oon alussa, mutta ei oo enää. Mä en saanut kuvaa tästä Simorää. No, mulla se on ihan ikimuistoisena videona. Ei varos vähän. Oi, kato, nyt se muistaa. Oho, ei kanttikaan. Nyt. Just tänään kiropraktikko käsitellyt sen selän, kun veti talvella superkoulu. Onhan tässä kyllä aika liikaa. Ai vähäks mystikuva sinne oikein? On tässä kyllä oikeesti aika liikaa. Siinkki. Ei oo? Jarrutuksia. Ei vaikka tuu siihen lankaan. Niin joo, siinä ei nyt vielä mitään. Se veti rähmät ja se on ihan murrassa. Onko muuten varmasti poika? Arvo kohta kun ne lähtee laukalla tosta niin. Joo. Ne on onnessa. Oh. Tääkin on niiden puolesta ihan Noniin. henkisesti mennyt. Nyt ne alkaa vähän enemmän tutustua toisiinsa kuin äsken. Teillä on mulle täällä ihan